Kauhean usein ajatellaan, että syömishäiriön on se teini-ikäinen anoreksia sairastava tyttö, vaikka oikeasti syömishäiriöiden voi olla ihan kuka tahansa. Sä et tiedä sitä sen ihmisen iästä tai sukupuolesta tai miltä se näyttää, miten se käyttäytyy, että kuka tahansa voi sairastua missä vaiheessa elämää tahansa. Räkä, maistuu pahalta. Mun äiti oli tosi ulkonäkökeskeinen ja painokeskeinen ja mä koin jo silloin tosi paljon paineita omasta ulkonäöstäni. Suurin yksittäinen asia, minkä mä osaan sanoa, mikä vaikutti siihen syömishäiriön puhkeamiseen, oli toi seksuaalinen hyväksikäyttö, kun mä olin 8-vuotias. Ja tavallaan sen jälkeen se oma suhde siihen omaa kehoon ja omaa itteensä meni ihan hajalle. Koti ei ollut mulle turvallinen paikka, niin mä puhuin koulussa, mä puhuin opettajalle, mä puhuin kouluterveydenhoitajalle siitä, että mulla on tosi paha olo. Ja niiden reaktio, että mä hain vaan huomiota. Että mä jäin tavallaan ihan yksin niiden asioiden kanssa. Aina ihan solmus nää hiinat. Joo, mä tiedän. Aluksi se oireilu oli semmoista anoreksia-tyyppistä, mutta sitten teini-iässäni tuli bulimia-tyyppinen oireilu, ahmimista ja sitten sen ahmimisen kompensointia joko pitkillä paastoamisilla tai sitten vaihtoehtoisesti liiallisella liikunnalla. Tavallaan sitä arkea pyöritti vain ja ainoastaan ruoka ja liikunta ja kalorit. Ja mä en pystynyt oikeastaan mitään muuta ajattelemaan, koko ajan vaan pyöri päässä, että joo, että 2 tuntia ja 5 minuuttia, että mä saan syödä. Mikä ei ollut koskaan tarpeeksi. Sillä syömisen rajoittamisella hain semmoista valheellista kontrollin tunnetta omaa elämään. Mä en nähnyt sitä, että mä olen sairas, mutta mun lähipiiri kyllä näki, että mun äiti esimerkiksi sanoi siitä. Mä kävin lääkärissä, niin mulla oli veriarvot tosi huonot. Mulla oli D-vitamiini ja kalium tosi alhaiset ja lääkäri sanoi mulle, että kai sä ymmärrät, että jos se kalium siitä laskee, niin mä voin saada sydänkohtauksen. Et mulla tuli semmoinen, että että en mä halua tapattaa itteeni tälle. Että mä en halua, että se on niinku se viimeinen asia, mitä ihmiset musta tavallaan muistaa. Ja mä en halua kuolla tähän syömishäiriöön kuitenkaan. Silloin oli aika paljon tukena tyttöystävä ja sitten netissäni vertaistuki. Et mä en ole koskaan missään vertaistukiryhmissä käynyt, mutta netin kautta saatu vertaistuki oli ihan kultaakin kalliimpaa. Sitten tulee niinku semmoinen niinku voimaannuttava fiilis, että jos joku muukin pystyy parantumaan, niin kyllä pystyn minäkin. Varda! No mä koen jotenkin, että ylipäätään nykyään yhteiskunnassa nuo sukupuoliroolit on yhä tosi semmoiset niinku tiukat, että mies ei puhu eikä pussaa, ei itke, ei tavallaan näytä tunteita, niin se kynnys kertoa sitten niistä omista ajatuksista ja tunteista on tosi korkea. Et tekee itselleen vaan palvelukset, jos hakee apua, kun tietää, että tästä tarvitsee. Se ei ole häpeä pyytää apua ja vastaanottaa sitä. Syömishäiriö, niin se on yksi helvetti, mutta siitäkin pääsee pois.